Moikka! Mä aion nyt tänään kokeilla ekan kerran tätä meidän uutta retinol-seerumia, joka ihanasti uudistaa ja hoitaa kasvojen ja dekolteen ihoa. Ensin kasvovesin. Mä itse yleensä käytän pH-balansea, kun se kosteuttaa enemmän. Mutta se oli mulla nyt loppu, niin mä otan tätä toista kevyesti kuorivaa. Käteen taputtelen, laitan. Ja mä oon puhdistanut kasvot tätä ennen. Jätin ennen kuvia, niin voidaan sitten myöhemmin katsoa, että miltä se, että vaikuttaako se. Mä oon nyt tässä vähän kipeänä ja mä en ole meikannutkaan pitkään aikaa ja muuta, niin pitäisi olla semmonen aika normikuntoinen iho. Eli tämmönen pumppupullo. Tää on sitten kätevä jatkossa ostaa. Tää on niinku täyttöpullo. Niin sitten on edullisempi jatkossa. Mutta tästäpä mä rupeen ottamaan. Ja mä oon sillä lailla ennakoinut tätä mun käytön aloitusta. Että mä oon koettanut kosteuttaa mun ihoa erityisen hyvin. Että jos on hyvin herkkä iho, niin tätä kannattaa, että ihon kosteutus ensin hyvään kuntoon ja sitten aloittaa tätä käyttämään. Tuntuu ihanan raikkaalle ja en hoksannut näyttää, että kuinka vähän mä tätä laitoin, mutta tosi riittosa. Mä olin ajatellut, että toimaera menisi tähän kasvoille, mutta sehän meni tonne ihan kaulalle asti. Eli ensin nämä levitän huolellisesti joka puolelle. Mukavan raikkaan tuntunen. Heti tuntuu vähän semmoista jännää niin kihelmöintiä. Mä itse ajattelin, että se on kyllä semmoista ihon uudistamista. Eli ensin puhistin ihon kasvovettä, sitten seerumi ja sitten haluama kosteusvoide. Ja mä nyt aion laittaa tätä meidän Pillow Glowta. Eli tää on meidän tämmönen kosteuttava yönaamio. Tästä ihanan herkullisen vaalean sinisen väristä. Niin tämä ainakin kosteuttaa mukavasti. Nytpä mä sitten laitan nämä. Ja aamulla on hyvä puhistaa kasvot huolellisesti, koska tämä uudistaa ihoa. Toi retinol. Niin. Lähtee sitten ne epäpuhtaudet pois, mitä sieltä on noussut pintaan. Tätä kosteuttavaa yönaamiota ei välttämättä tarvitse puhistaa pois. Mutta jäädään siis jännityksellä seuraamaan, mitä tämän kanssa tapahtuu.